No mä oon ollut täällä töissä 13 vuotta ja ura on ollut tosi mielenkiintoinen. Työskentelen pääasiassa käsikokoonpanossa. Ihan parasta työssä on se vaihtelevuus. Ei ole oikeastaan niin kuin samanlaista työpäivää. Kaikki on erilaisia ja etenemismahdollisuudet on ollut tosi hyvät, että kun itse on vaan osoittaa sitä mielenkiintoa niihin töihin, on kyllä annettu niin kuin mahdollisuuksia. Täällä on niin rento meininki kaikkien kesken, työkaverit ja niin hallinnon puolella kuin tehtaan puolella. Aina saa apua, niin kuin, että autetaan puolin ja toisin. Puuselan Sami ja toimin Lapua-ketjuilla työnjohtajana osavalmistuksella. Mä oon aloittanut 12 automaateilla ja siirtynyt sitten pikkuhiljaa eri työtehtäviä, kiertänyt lähes kaikki hallin työpisteet ja mua pyydettiin työnjohtajille. Lapua-ketjuille kannattaa tulla töihin, koska täällä puhalletaan aina samaa hiileen. Lassi Siuruainen ja toimin täällä Lapua-ketjut Oy:ssä teknisenä myyjänä. Minun mielestä parasta myyjän työssä on tietynlainen vapaus järjestää omat työnsä ja meillä on myös täällä liukuva työaika konttorilla, niin saamme päivittäisetkin asiat hoidettua. Mun mielestä tämä on tämmöinen sopivan kokoinen yritys olla työntekijänä. Ei liian suuri eikä liian pieni. Täällä saa kaikki tarvittaessa oman äänensä hyvin kuuluviin ja rento yhteishenki myynnin ja tuotannon välillä toimii hyvin. Kun tähän tiimiin pääsee sisälle ja perusteet löytyy, niin tässä on varmasti mielenkiintoinen ura edessä. Jani Äkäslompolo ja toimin teknisenä myyjänä ketjumaailmalla. Myyjän työhön kuuluu ketjumaailmalla asiakaskunnasta hoitaminen, asiakashankinta, myöskin tilaus- ja toimitusketjujen varmistaminen. Ketjumaailmalle kannattaa tulla töihin siksi, koska tässä on vakavarainen yritys, todella hyvät työkaverit, pystyt itse muokkaamaan oman työkuvan vastaamaan sun omia tavoitteita ja läheisessä yhteistyössä oman esimiehen kanssa pystyt vaikuttamaan todella pitkälle siihen, minkälaista työtä sä teet tässä ketjumaailmassa. Itsenäinen, proaktiivinen myyjä, joka hallitsee niin suomen kuin englannin kielen, niin olisi kaikista helpoin istua tähän tiimiin mukaan. Tervetuloa Lapua-ketjut Oy:lle töihin.